WattCyclelta on tullut uutuusakkuja. Tässä on tällainen aivan järkyttävän kokoinen 628 amperitunnin jätti litiumakku, 12 volttinen, 8038 wattituntia. Ja tää on ultramalli. Tässä on tietenkin Bluetoothi. Pystyy kännykästä applikaatiosta näkemään, mitä akun sielun elämään kuuluu. Ja tässä on sitten, kun tässä on kapasiteettiakin näin aivan niin kuin järkyttävä määrä, niin tässä on sitten 300 amperin BMS. Eli tätä voi ladata ja purkaa 300 amperin teholla. Tosiaan Smart Edition eli Bluetooth-versio on kaikki oikosulkusuojaukset sekä low temp cut-off, eli ei lataa akkua alle 0 asteen ja ei myöskään pura sitten alle 20 asteen. Eli purkaahan näitä voi pakkasessa, mutta ei ladata. Tämähän on peltirasia, peltilaatikko. Ja kuten kuvasta ehkä näkyy, niin täällä on ruuvit. Eli tämän kannen saa kyllä auki ihan helposti. Tässä on myöskin sitten nämä sinetit, että takuuhan siitä sitten varmaan raukeaa, jos näet rupeaa availemaan, mutta kuitenkin on siis niin sanotusti avattava malli, että jos siellä on joku, joka sähköistä sitten sen verran ymmärtää, että uskaltaa näitä lähteä sitten itse omin päin availemaan ja ehkä korjailemaan tai huoltamaan jotenkin, niin onnistuu huomattavasti helpommin kuin niissä pienempien akkujen muovisissa, jotka pitää ihan sahaamalla sahata sitten auki, ne ei ole avattavia malleja. Ei tääkään nyt ole mikään tarkoitettu avattavaksi eikä ole mikään huoltolaatikko sinänsä, että, mutta on kuitenkin tarpeen pakon edessä avattava. Nyt tässä välissä otetaan tää akku auki, avataan ruuvit, avataan kansi, niin nähdään minkälaisia nämä WattCyclen litiumakut ja litiumakut yleensäkin on sisältä. Ja mulla oli tää postituksessa saanut pienen kolhun tähän kulmaan, tää akku, niin mä haluan senkin takia tarkastaa tuolta sisältä, ettei ole mitään vaurioa käynyt. Mä olin yhteydessä tästä jo tonne WattCycleen, joka tän mulle esittelyä varten lähetti. Niin tosta kolhusta, ja ne sanoi, että voi avata, että saa tarkastettuun. Tässähän on tosiaan warranty seal. Tässä on tarrat, takuutarrat tossa, että niitä todennäköisesti takuu raukeaa, jos näitä availee. Mutta tässä meidän esittelytilanteessa niin me ei välitetä takuista, vaan me välitetään, mitä siellä sisällä on. Jahas, tässä onkin tällainen muovilevy suojana päällä. Tollanen. Mutta katsotaan, tosta näette tonne sisälle. Siellä on tilaa aika reilusti tuolla, niinku tyhjää tuolla väleissä. Ja hyvät on pulttaukset. Joo, ei tässä sinänsä mitään. Täällähän on 5 senttiä tyhjää joka niin kuin välissä. Että ei haittaa, vaikka tossa on pieni lonssi ja tossa on vähän isompi lonssi sit sisäänpäin. Mutta ei siinä ole mitään
niin kuin ongelmaa, tuolla on tyhjää tuolla sisällä. Tuollaiset kulmapalat, siellä näkyy juotoksia. PMS näkyy siellä. Täällä huutaa ne puhelimet. Siinä näkyy sitten BMS. Ja siinä se nyt näkyy. Mä otin sen keltaisen suojalevyn pois. Se oli tällaisilla nastoilla siellä vaan kiinni. Siinä se on. Tosi jämäkän oloinen asennus. Tossa menee leveät kiskot poikittain, jolla noi kennot on tossa kiinni, pysyy tuolla. Et se on kyllä ihan hyvännäköisesti tehty. Joo, tää nyt oli ihan hyvä, että ei oo mitään hätää ton suhteen, ton lonssin suhteen tosta noin. Ja tää tulee sitten, täällä on, kun tää jonkun verran painaa tää akku, niin täällä on ihan tällaiset hyvät metalliset kahvat. Ja tässä on nää portit. Nää portit on täällä sivussa. Tässä on tällaiset kunnon terminaalit, eli akkukengät niin sanotusti. Ja näihin akkukenkiin, niin kuin näissä litiumakuissa nyt on tapana ollutkin, niin tulee tällaiset sopivan kookkaat pultit, jotka kierretään sitten tuohon akun napaan. Ja sinne saa sitten piuhoja kiinni hyvin. Ja tulee sitten muovisuojin, nämä suojat menee tähän. Muovisuojat menee tähän, napsahtaa paikalleen. Tuossa on tollaset urat, mihin noi menee, niin pysyy sit noi terminaalit suojassa, suojattuna. Ei tota noin niin, ei käy sit mitään vahinkoa, vaikka tässä tosiaan se oikosulkusuojaus onkin. Paketissa tietenkin ohjekirjat ja lippua lappua tulee. Tuolla on hyvät asennusohjeet sitten, käyttöohjeet ja huomionarvoiset asiat, varoitukset sun muut. Ja tosiaan, kun näistä kantokahvoista sanoin, että täällä on tällaiset hyvät metalliset kantokahvat, niin tosiaan nyt kun puhutaan tällaisesta 630 amperitunnin akusta, niin tosiasiaan on, että kyllä siinä kohtaa jo alkaa toi painokin lisääntymään väkisinkin, että tätä akkua ei enää yksinään nosta. Et tarvii kaksi henkilöä olla nostamassa. Tää painaa 69,9 kiloa, vai oliko 69,7 kiloa. Pyöristettynä 70 kiloa, niin ei tätä enää itsekseen kanniskella. Ja sit jos on vanhempaa märkää autoa käytössä, niin kannattaa varmaan se lattiakin vähän vahvistaa jollain. Ulkopuolelle laittaa vähän metallipalkkia lisäksi ja näin poispäin. Ei ole sen märän vanhan vesivanerin, lahon vanerin päällä sitten. Eli painoa tulee, mutta niin on kapasiteettiakin, että sanotaanko, että lyijyakkuihin, jos vertaa 100 ampeerin starttiakku autossa vaikka, niin semmonen 12 kappaletta 100 ampeerin starttiakkuja, niin miettikääs paljon se painaisi. Eihän tää 70 kiloa sit taas paljon pitää painaa. Että. Mutta kun isompiin akkuihin mennään, kyllähän se paino vaan sieltä koko aika lisääntyy, ja nyt kun matkailuautoista on kyse, niin
se paino on sellainen asia, että kyllä tämä alkaa olemaan niin kuin maksimi mun mielestä niin kuin painon suhteen, mitä matkailuautoihin kannattaa laittaa. Ja jos tarvit iso akku, niin tässä on iso akku. AGM-akkuihin verrattuna niin vastaa tuplamäärää noin 1200 ampeeria. Ja tosiaan elinikää näille luvataan se 10 vuotta 5000-15 000 sykliin. Eli sykli on aina lataus tyhjäksi ja täydeksi. Monet AGM-akut kestää sen 2 vuotta. Ehkä 5 vuotta, jos sattuu hyvä AGM-akku. Ja AGM-akusta voi sen 50% käyttää, niin se on sulla on 100 ampeerin AGM-akku, se vastaa, siinä on 50 ampeeria käytettävää energiaa. Plus puolet pienempi käyttöikä, ainakin puolet pienempi. Sä saat litiumakuista tupla tehot, sä voit käyttää tästä niinku tyyliin 100% melkein. Ja tai voit käyttää, ei se siitä niin paljon damagea ota, mutta ei ihan nollille kannata mitään akkuja koskaan laskea. Eli tupla oikea määrä käytettävää virtaa sekä tuplasti pitempi käyttöikä. Ja puolet kevyempi. No mitä tällainen sitten maksaa, niin OVH on tälle ilman alennuksia 1600 euroa. Ja nyt on marraskuun nämä Black Friday, Halloween alennukset, niin paljon on, katsotaan, tällä hetkellä hinta 1189 euroa. Karvan alle 1200 euroa ja sitten vielä Hungry Camperin alennuskoodilla tietysti 6% siitä vielä pois hintaa. Linkit löytyy tietenkin videon tiedoista, tällekin akulle ja Vatsaikelin sivuille linkit. Ja alennuskoodin voit kopioida sieltä sitten. Laittaa kassalla sitten, kun menet maksamaan, niin siellä on alennuskoodi kohta ja lisäät sen koodin sinne, niin saat vielä 6% alennusta. Tää on aika ison kokonen, jo alkaa olemaan. Tän pituus on 480 milliä, eli 48 senttiä, leveys 36,2 senttiä ja korkeus 24,2 senttiä. Ja paino on tosiaan 69,85 kiloa. Vatsaikelillahan on 314 ampeeritunnin akku, litiumakku, ja se on puolet tästä. Ja tämä akku on periaatteessa siis kaksi niitä 314 ampeerin akkuja laitettu rinnakkain. Et täällä on vaan kennojen määrää lisätty sisällä ja laitettu sitten se tehokkaan parempi BMS tänne. Et sinänsä, ja sitten paino tulee sen mukaan, että se on tuplat siihen 300 ampeeriseen verrattuna se paino. Kun siinä on 200-300 ampeerista vierekkäin. Niin. Ja sieltä Vatsaikelin sivulta sit jos haluat vielä ihan erillisen näytön, niin Vatsaikelin sivulla on myöskin tällainen näyttö, jonka voi asentaa sitten seinään, mihin nyt haluaa. Mähän tein itse hymerin. Mä tein sinne ihan vanerista sen pienen laatikon sinne seinään, johon mä sitten sahasin reijän sille näytölle ja laitoin sen siihen. Siitä tuli tosi kiva. Tällainen näyttö on tosi hyvä olla. Mulla ei omassa litimen akussa ole Bluetoothia, se ei ole Bluetooth-versio. Niin mä en saa applikaatiosta niitä tietoja, mutta tää on esimerkiksi niin Bluetooth-versio, niin sä voit ladata sen Vatsaikelin applikaation. Mä en saa tätä nyt lisättyä, tätä akkua, mä en oo herättänyt tätä akkua, tää pitää herättää ensin, kun tää on varastointitilassa. Pientä virtaa napoihin, niin se herää siitä sitten. En saa nytte, mulla on mökillä on Vatsaikelin 100 ampeerinen akku ja toimii tosi hyvin. Ja toi ehdottomasti suosin nykypäivänä kyllä noita Bluetooth-versioita, olkoon se sitten akku tai mikä tahansa laite, jos vaan on, kuten esimerkiksi MPPT-lataussäätimet niin, tai ajonaikaiset DC-DC-laturit, niin ehdottomasti aina Bluetooth-versio, jos vaan mahdollista. Se Bluetooth-versio ei yleensä maksa kuin muutaman kympin enemmän. Ja kyllä se on mun mielestä ihan ehdottomasti rahanarvoinen se Bluetooth-versio. Se on niin paljon helpompi siitä kännykästä applikaatiosta katsoa ne akun tiedot, miten se latailee, paljon siellä on virtaa, paljon siellä on jäljellä olevaa aikaa tietyllä kulutuksella.
ja näin poispäin. Sieltä näkee, se on vaan niin paljon yksinkertaisempi ja mukava, kun sä tiedät, mitä siellä akussa tapahtuu. Ja kennothan näissä on näitä A-plus-luokan EV-kennoja, eli Electric Vehicle-kennoja, sähköautoluokiteltuja kennoja, eli parasta laatua, A-plus-laatua. Sitten kun tässä on se matalan lämpötilan suoja, eli se pysäyttää latauksen 0 asteessa, että se ei ala lataamaan pakkasessa. Ja sitten kun on 0 asteessa käyty, niin lämpötilan pitää nousta 5 asteeseen ennen kuin se jatkaa latausta. Ja sitten oli toi purku on tosiaan siinä 20 pakkasasteessa, niin se ei annakaan enää virtaa suojatakseen kennoja. Eli litiumakkui voi purkaa sinne turvallisesti sinne 20 pakkasasteeseen asti. Niitä ei saa ollenkaan pakkasessa ladata. Ja se BMS pitää huolen, mikä täällä on sisällä. BMS on ikään kuin sellainen ohjauspaneeli, akun aivot, niin se säätelee sitten sitä. Ja kesällä tulee sitten asennusvideoa tästä näin, mutta sinne on aikaa vielä. Sinne on sitä aikaa vielä. Mutta tehdään video sitten, kun asennellaan tää näin. Tää näin. Ja mä teen hymeriin. Sinne on pakko tehdä vähän teräspalkkia sinne lattian alle, ihan vaan varmuuden vuoksi. Mä en niin paljon hymerin lattialevyihin luota, vaikka kuivat ja kovat ne tuntuu ulkopuolelta olevan, kun auton alla on käyty tarkastamassa lattian kunto, niin ihan terveet ne on, mutta siltikin laitan poikittain siihen sohvan alla mulla on akku, niin sinne vedän auton ulkopuolelle teräspalkin poikittain, hitsaan sinne auton omiin palkkeihin sitten tukipalkin sinne akkua varten. Ja jos tällaista akkua lataa muulla kuin vaikka matkailuauton MPPT-lataussäätimellä, niin jossa on siis litiuma-asetukset esiasetettuna, niin täällä on 3 lataustapaa. MPPT-lataussäädin litium-asetuksilla tai sitten verkkovirtalaturi, joka on litium-akuille tarkoitettu. Vatsaikelin sivuilla myydään myös sellaista laturia, eri kokoisia, eri tehokkaita, eri tehokkuuksisia verkkovirtalatureita, eli töpseliseinään ja latausnapoihin, niin sille pystyy sitten lataamaan, jos tarvetta on. Ja tällainenhän toimisi sitten matkailuautossakin, niin jos meet vaikka leirintäalueelle, sulla on se verkkovirtalaturi, niin sähän saat siitä sitten tavallaan ladattua tätä verkkovirralla, jos on vaikka syksy tai jotain, ei oikein aurinkopaneelivirrat riitä, niin sellaisella verkkovirtalaturillahan sä voit sitten latailla näitä aika yksinkertaisesti. Tai sitten tietysti aggregaatti on yksi vaihtoehto, mutta aggregaatti, joko pitää olla sellainen aggregaatti, jossa on litium-asetukset, tai sit sä tarvit siihen DC-DC-laturin väliin, joka säätää sitten se DC-DC-laturi. Sieltä saa sitten ne litium-asetukset, että se osaa syöttää sitten oikeanlaista virtaa tänne. Mutta matkailuautoilijat, niin varmaankin se MPPT-lataussäädin on se yleisin tapa ladata. Ja siellähän on esimerkiksi Victronin lataussäätimissä tai Wattcyclen omissa lataussäätimissä, niin siellä on myös MPPT-lataussäätimiä saatavilla, niin niissä on kyllä sitten litium-asetukset valittavissa. Siellä on yleensä lyijyakku, geeliakku, litiumakku. Yleensä noin 3 siellä on. Kato videon tiedoista linkit. Siellä on linkki Wattcyclen tänne akkuun ja alennuskoodit sitten myös sieltä. Kiitti kun katsoit tämän videon ja nähdään ensi videolla.